Hei, kiva, että tulit meidän kotisohva-studioomme. Me olemme Annukka ja Tommi Suonpää, Harivallan helluntaiseurakunnan pastoripariskunta. Tänään meillä on aiheena, miten suhtaudun auktoriteetteihin oikein. Tässä videossa etsimme vastauksia Raamatusta, mitä mieltä Jumala on auktoriteetteihin suhtautumisesta. Aihe voi olla sinulle hyvin kipeä, mutta uskomme, että armon Jumala kulkee tälläkin matkalla kanssasi. Ja luen nyt roomalaiskirjeestä, Paavalin kirjeestä roomalaisille sen luvusta 13, jakeet 1-2. Jokaisen tulee olla alamainen sille esivallalle, jonka alainen hän on. Ei hän ole esivaltaa, joka ei olisi Jumalalta. Ne esivallat, jotka ovat olemassa, ovat Jumalan asettamia. Joka siis asettuu esivaltaa vastaan, nousee Jumalan säädöstä vastaan, mutta ne, jotka nousevat vastaan, tuottavat itselleen tuomion. Tässä tulee selkeästi esille, miten tärkeää on olla kuulijainen niille auktoriteeteille, joita meidän elämässämme on. Se on sama kuin olisimme kuulijaisia Jumalalle. Keitä sitten kuuluu niin sanottuun esivaltaan? Tässä lukemassamme Raamatun kohdassa Paavali viittasi maallisiin ja hallintoviranomaisiin. Nämä kehotuksen sanat koskevat myös muita Jumalan asettaman vallan alueita. Jumala ei vihjaile tai anna suosituksia, vaan sanoo, jokaisen tulee olla alamainen sille esivallalle, jonka alainen hän on. Uusi testamentti puhuu neljästä Jumalan asettamasta vallan osa-alueesta. Maallinen, yhteiskunnallinen, seurakunnallinen ja perheessä oleva valta. Koen sanoa sinulle, joka mielessäsi mietit, ettei isäsi todellakaan tiedä ja osaa monia asioita sinua paremmin. On kyse hänen kunnioittamisesta, kun toimit hänen tahdon mukaan, vaikka sinusta asiat tulisi tehdä toisin. Kreikan kielen alamaista tarkoittava sana on hupotasso. Se on kreikankielinen sotilastermi, joka tarkoittaa järjestää joukko-osastot sotilaallisella tavalla johtajan käskystä. Siviilikäytössä se tarkoitti vapaaehtoista myöntymisen ja yhteistyön asennetta, vastuun ottamista ja taakan kantamista. Meitä kehoitetaan taipumaan vapaaehtoisesti auktoriteettien alaisuuteen ja olemaan niille kuuliaisia. Jokaisen tulee olla alamainen esivallalle, koska Jumala on asettanut kaikki auktoriteetit, joita elämässämme on. Kaikki valta on viime kädessä peräisin Jumalalta. Poikkeuksia ei Raamatun mukaan ole. Sana asettanut on kreikaksi tasso, joka tarkoittaa asettaa, määrätä tai nimittää. Sanalla ei ole sattumaan viittaavaa merkitystä. Asettamisen tekee aina Jumala, koska Jumala on asettanut kaikki auktoriteetit. Torjumme heidän takanaan olevan vallan, mikäli halveksumme niitä tai kieltäydymme olemasta niille alamaisia. Vastustamme Jumalan säätämystä silloin. Meille on kuitenkin annettu käyttämisen arvoinen lahja, rukous, kun meistä tuntuu, että asiat eivät nyt suju oikein hyvin. On sitten kyse
vanhemmistamme tai sitten esimiehistämme tai vaikka maamme päättäjistä. Jumala voi vaikuttaa tekemistä ja tahtomista meille asetettujen auktoriteettien elämässä. Suhtautuminen auktoriteetteihin on meille monille hyvin kipeä asia. Mekin olemme joutuneet kokemaan kaltoinkohtelua auktoriteettien taholta ja puhumme nöyrin mielin tästä arasta asiasta. Kun opiskelin isokirjaopistossa sielunhoitoterapeutiksi tässä COVID-19 pandemian aikana, niin kouluun tuli säädös, että käytämme maskeja oppitunneilla ja paikoissa, joissa olemme muiden ihmisten kanssa samassa tilassa. Olin opiskelijan roolissa, eli sen koulun sääntöjen laatija oli minun auktoriteetti. Huolimatta siitä, mitä mieltä minä olen maskien käytöstä, käytin sitä. Koska minulla ei ole mitään terveydellistä estettä asialle ja minun auktoriteettini olivat niin päättäneet. Tunnen suurta kunnioitusta näissä hetkissä, kun mä tiedän kunnioittavani samalla Jumalaa. Aina se ei ole helppoa ja mukavaa, mutta siihen on kätketty siunaus. Ja kun sitten huomaamme joissakin kohtaa, että ollaan tehty väärin, me voidaan aina muuttaa tapojamme ja Jumalan siunaus seuraa siitä ja meillähän on anteeksi antava ihana Jumala. Jos opimme olemaan kuuliaisia Jumalalle, meidän ei ole vaikea taipua niiden alamaisuuteen, jotka Jumala on asettanut valtaan. On vain yksi poikkeus, jos auktoriteettiasemassa oleva pyytää meitä tekemään selkeästi Raamatun vastaisia asioita. Koen sanoa sinulle, joka mietit pelokkaana, mitä sinun pitäisi vastata esimiehesi pyyntöön toimia Raamatun vastaisesti. Kieltäydy siitä ja jätä asia Herramme käsiin. Asia tulee järjestymään. Ehkä nyt ajattelet, että tiedät johtajia, jotka ovat kovia ja pahoja. Miten me voimme sanoa, että he ovat Jumalan asettamia? Mietit Hitleriä, Stalinia tai Raamatun faaraota. Raamatun mukaan Jumala sanoi faaraolle Mooseksen kautta seuraavasti. Toisessa Mooseksen kirjassa luvussa 9 jakeessa 16. Mutta minä olen antanut sinun pysyä sitä varten, että näyttäisin sinussa voimani, että nimeäni julistettaisiin kaikkialla maan päällä. Paavali vahvisti asian roomalaiskirjeen 9. luvussa jakeessa 17. Sanohan Raamattu faaraolle, juuri sitä varten minä nostin sinut esiin, että näyttäisin sinussa voimani ja että minun nimeäni julistettaisiin koko maailmassa. On siis selvää, että Jumala asetti faaraon valta-asemaansa, ei sielun vihollinen. Toisin sanoen, Jumala antoi faaraolle vallan Abrahamin jälkeläisiin. Jumalan tahto kuitenkin on, että pidämme terveet rajat. Joskus on tilanteita, että ainoa vaihtoehto on paeta. Esimerkiksi hyvin narsistisesti käyttäytyvän lähimmäisen kanssa. Ehkä juuri nyt elämässäsi on jokin erittäin vaikea auktoriteetti. Rohkaiskoon Joosefin elämä sinua. Hän joutui veljen hylkäämäksi valehtelun tähden vankilaan syyttömänä, mutta hänen elämänsä oli pelastukseksi monille nälänhädän aikana.
Haluan rohkaista sinua, jolla on tällä hetkellä vaikea auktoriteetti elämässäsi. Se on nyt elämässäsi tilanne, että sulla on paikka, jossa Jumala haluaa käyttää sinun kunnioittavaa asennettasi siunaukseksi omaan elämään, mutta myös niille, jotka seuraavat sinua. Jaksa vielä hetki, Jumala tulee muuttamaan elämäntilanteesi. Hän ei lähtenyt koston tielle. Hän alistui. Mitä siitä seurasi? Jumalan siunaus hänen ja jopa koko hänen kansansa elämään. Jätä sinäkin vastuu Jumalalle auktoriteettien toiminnasta. Kunnioittaminen tuo siunauksen. Koen sanoa jollekin katsojallemme, että sinun kunnioittava ja siunaava asenne tulee vaikuttamaan vielä esimiehesi uskoon tulemiseen. Auktoriteettien kunnioittamiseen ja epäoikeudenmukaisuuden kokemiseen liittyen kerromme esimerkin, jonka luimme John Beveren kirjasta Turvapaikka. Johnin vanhin poika Addison oli 3. luokalla. Poika kertoi päivällisellä vanhemmilleen vaikeasta tilanteesta koulussa. Addisonista vaikutti siltä, että eräs opettaja oli ottanut hänet silmätikukseen. Hänestä tuntui, että opettaja ei pitänyt hänestä, vaan syytti häntä aina, kun luokasta kuului hälinää. Tätä oli jatkunut jonkin aikaa ja opettaja oli lähettänyt kotiin muistutuksen. Addison oli äärimmäisen tunnollinen ja ajatus muistutuksesta oli hänelle liikaa. Kun hän kertoi turhautumisestaan ja peloistaan, hän puhkesi itkuun. Vanhemmat vakuuttuivat uskovansa hänestä parasta ja pyysivät häntä kertomaan tarkemmin. Hän itki. Minua syytetään kaikesta. Vaikka osallisena olisi useampi ihminen, silti minä saan kaiken syyn niskoilleni. Minua syytetään asioista, joita en ole tehnyt. Tänäänkin 2 poikaa vieressäni nauroi ja minä olin hiljaa. Opettaja kääntyi ja alkoi huutamaan minulle. Addisonin huulet vapisivat hänen kokemansa epäoikeudenmukaisuuden vuoksi. 9-vuotiaalle kyse oli isosta asiasta. Addisonin muut opettajat olivat sanoneet hänen käyttäytyvän voitteettomasti, joten Lisa ja John tiesivät, että kyseessä oli yksittäistapaus. Sillä välin, kun Lisa yritti lohduttaa häntä, John tiedusteli, mitä sanoit, kun opettaja nuhteli sinua tänään. Addison vastasi, sanoin hänelle, etten se minä ollut, joka puhui, vaan ne 2 poikaa. John kysyi, tälläkö tavalla yleensä vastaat, kun hän nuhtelee sinua? Addison vastasi, kyllä, jos tiedän, etten tehnyt mitään väärää. John katsoi poikaansa ja sanoi, kas niin poikani, ongelma on tässä. Puolustat itseäsi opettajasi edessä ja kun puolustat itseäsi, Jumala ei tee sitä. John kertoi Addisonille Raamatun kohdista, jotka käsittelevät auktoriteettien kunnioittamista. Lisäksi hän kertoi tilanteen omasta elämästä, miten häntä oli koeteltu. John jatkoi, poikani, sinun täytyy tehdä valinta. Voit edelleen puolustaa itseäsi tai jäädä opettajasi tuomittavaksi. Tai voit ymmärtää, ettet ole vastannut hänen syytöksiinsä jumalallisella tavalla. Silloin voit mennä opettajasi luo, nöyrtyä ja pyytää anteeksi sitä, että olet ollut epäkunnioittava ja vastustanut hänen valtaansa, ja silloin Jumala alkaa toimia. Addison kysyi, mitä minä sitten teen,
kun minua syytetään jostakin, mitä en ole tehnyt. Anna Jumalan puolustaa sinua. Onko se tuottanut tulosta, että olet puolustanut itseäsi? Addison vastasi, ei, haluan Jumalan puolustavan minua. Seuraavana päivänä hän meni puhumaan opettajalleen ja nöyrtyi. Hän pyysi opettajaa antamaan hänelle anteeksi, että hän oli uhmannut häntä nuodeltaessa. Opettaja antoi hänelle anteeksi ja seuraavalla viikolla Addison valittiin luokaltaan viikon oppilaaksi. Hänen hankaluutensa loppuivat siihen, kun lukuvuosi loppui, hän sai rehtorilla kevätjuhlassa kunniamaininnan. Jos 9-vuotias voi nöyrtyä ja turvautua Jumalan sanaan vaikeissa tilanteissa, miten paljon enemmän meidän aikuisten pitäisikään tehdä niin? Uskon, että tämä kuvastaa sitä, mitä Jeesus sanoi Matteuksen evankeliumissa luvussa 18 jakeessa 4. Joka siis nöyrtyy tämän lapsen kaltaiseksi, se on suurin Jumalan taivasten valtakunnassa. Aivan kuten isä Jumala korotti poikansa Jeesuksen hänen kuuliaisuutensa tähden ja siksi, ettei Jeesus halunnut puolustaa itseään. Samalla tavoin Jumala kunnioittaa lapsiaan, jotka seuraavat Jeesuksen antamaa esimerkkiä. Toisessa Timoteus-kirjeessä luvussa 2 jakeissa 11 ja 12 sanotaan, tämä sana on varma, jos olemme yhdessä hänen kanssaan, eli Jeesuksen kanssa kuolleet, saamme hänen kanssaan myös elää. Jos kestämme, saamme myös hallita hänen kanssaan. Jos kiellämme hänet, myös hän on kieltävä meidät. Jumala on uskollinen. Ja me on haluttu Tommin kanssa rohkaista sinua Joosefin ja Addisonin esimerkkien kautta Raamatun ohjeen mukaan kunnioittamaan auktoriteetteja vaikeissakin tilanteissa. Siihen on kätketty siunaus sinulle ja sinun elämäsi kautta toisillekin. Rukoillaan, ystävät. Rakas Jeesus, kiitos, että autat meitä tässä, että voisimme jokainen meistä suhtautua auktoriteetteihin, jotka on meille asetettu oikein. Kiitos siitä, Herra, että autat meitä todella ja annat meille siihen viisautta, annat ymmärrystä, annat kärsivällisyyttä, annat apua. Herra, me tunnustamme, että itse emme tässä selviä. Mutta kiitos, Jeesus, että autat meitä ja annat meille kaiken sen avun, mitä näille alueille me itse kukin elämässämme tarvitsemme, jotta voisimme nähdä siunauksien oikein ihanalla tavalla vaikuttavan elämämme sisällä ja keskellä. Aamen. Ole siunattu, ystäväni. Siunausta sinun elämääsi.